Kato. No miten meni? 2 ekaa viikkoa nyt takana. Kattasiko vaikka jotain telkkaria tai jotain? Nyt sä voit ihan relaa. Tiedätkö sä, mitä mulle koko ajan hoetaan tuolla? No. Et 1/26 ei kotiudu koskaan. Kyllähän ne kotiutuu. Puoli vuotta tai sitten vuosi. Niin. En mä kotiudu. Mä lähden kadettikouluun. Mä lähden Ukrainaan. Pitäisikö sun kuitenkin tuo armeija suorittaa aika pois alta, niin voi miettiä noita sitten. Mä haluan olla kuin Lingman. Me harjoiteltiin noita ampuma-asentoja niinku polvelta. Ei se olla niinku polvelta. Ampuma-asento. Ampumaaten. Sitten niinku... Siis mieti miten aikainen herätys meillä on 7. Niinku. Mäkin herään töihin itse asiassa 6:30. Se laitinen on kyllä ihan pelle. Se ei osaa perata sen punkkaa. Sano mulle asento. En mä nyt kyllä. Eikö sano. Mä näytän. No asento. Joo, voit kyllä nyt lopettaa. Sano lepo. Lepo.